edasi nüüd konverentsi teise ettekandega ja ka kaks esinejat päriselt, füüsiliselt kohal Soomest. Sissejuhatu ütlen seda, et noh, meil on tegelikult üks väga suur probleem kuivkäimlate propageerimisel see, et meil ei ole eeskujusid. Sellised suure eeskujusid, jah, me võime ju võtta eeskujuks need käimlad, mis on kusagil noh, õues või metsas, et noh, nende ilusaks tegemine või uhkemate väljanägemiste tegemine, et noh, see on üks näide. Aga tegelikult, kui vaadata nagu laiemat pilti, siis kuivkäimla võiks ju tehniliselt olla ka näiteks nii eluhoonetes kui ka suuremates, kas kortermajades või büroohoonetes. Ja selles osas on nüüd eeskuju üsna niru, sest et Raini ettekandes te nägite seda Tampere lähedal Hiidarannas tehtud käimlakompleksi, mis oligi ülemisel korrusel fajansist, keraamilised potid, uriinieraldus, kõik asjad, kõik väga ilusti tehtud. Olen ise seal käinud ja näinud seda. Ja see on üks selline eeskuju, mida kahjuks väga nagu ei jõutud üle võtta ja ta ei kinnistunud. Ja nüüd see kinnistumine on kahtepidi. Ühtepidi ei ole tellijad, kes tahaks ja julgeks selliseid tehnilise lahendid endal lubada. Või siis ka arhitektid, kes ju peaks olema tellijale nõuandja, kuidas teha üht või teist lahendust. Et arhitektide käes on ka mõnes mõttes selline teatepulk, mida nad võiksid nüüd edasi kanda. Ja arhitektid ja arhitektuur oli minu mõelest juba aasta tagasi samal ajal, kui eelmis konverentsi tegime, oli mul selge siht, et mingisugusegi toreda arhitekti võiks ju ära nii-öelda leida või kodustada, keda tuua siia konverentsile ja et räägiks, kui oluline on kuivkäimlad ja arhitektuur. Siis läks natuke aega mööda ja vastu kevadet talvel tuli uudis, et Soome on leidnud, et parim asi, mida viia ülemaailmsele arhitektuuribienaalile Veneetsiasse, on nimelt tuleviku lahendus läbi kuivkäimlate. Sest kogu selle arhitektuuribienaali peamate ongi, et tuleviku laboratoorium ja seda pidi siis julge sammuga on need soomlased seal alates 20. mais kuni novembrini. Nüüd ühe hüppena tagasi ütlen ka seda, et eestlased olid käimlaga 2004, ehk siis 19 aastat tagasi, aga nad ei olnud mitte sellise tuleviku tehnikaga, vaid pigem siis sellise mererannas kogutud puidust kokku kruvitud ja klopsitud kempsuga või peldikuga, mis oli siis Eesti ekspositsioon, ka samamoodi palju põnevust ja elevust tekitas. Ja selleks jäi, et rohkem nagu selliseid säravaid hetki selles vallas pole Veneetsias Eesti suutnud tekitada. Nüüd see Soome julge samm on väga palju tähelepanu saanud juba välismeedias erinevalt paikades üle maailma. Ka Eesti meedias on ta kirjutatud nii Sirbis kui Päevalehes, Postimehes. Rahvusringhäälingus on isegi korra mainitud seda. Nii et meil on üks hea näide ja tänu sellele, et see soomlaste idee sinna Veneetsialeks oligi mul hea võimalus siis paluda, püüda siis Soome külalised siia konverentsile rääkima siis sellest ekspositsioonist, mille nemad siis välja mõtlesid, teostasid ja siis ka noh, koha peal käisid ja toovad siis meile uut vaadet, infot koha pealt ja natuke enamgi veel. Nii et meil on siis külalised Tarja ja Antero, kes siis saavad meile selgitada, tutvustada Soome, Veneetsia, ühisosa. Et põhimõtteliselt ümmärretega, ja küll. Et tulge vaan, tulki käenda kaikki ja palun teile. Kiitos. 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 No niin.
Kiitos teille tästä kutsusta tulla tänne tänään. Mun nimi on Arja Renell, mä oon arkkitehti ja taiteilija ja tämän näyttelyn kuraattori ja työryhmän jäsen. Ja mä oon Antero Jokinen, visuaalinen suunnittelija ja käsikirjoittaja ja myös tämän meidän The Try Collective-työryhmän jäsen. Yksi, kaksi, kuuleva. Arja ja Antero on siis selle sama Suome Peltiku projekti autorit. Arja on siis kunstnik ja arhitekt. Ja Antero on selle asja, mikä Antero sun... Käsikirjoittaja ja visuaalinen suunnittelija. Ja nii-öelda kogu selle asja idee autori ja regissöör. Hyvä. Me ajateltiin tänään aloittaa kertomalla vähän terveisiä Venetsiasta. Kerrotaan, minkälainen näyttely se ylipäänsä tänä vuonna on. Sitten me kerrotaan lyhyesti, että miten tämä idea syntyi. Sitten kerrotaan tästä itse näyttelystä ja sitten mitä sen jälkeen on tapahtunut. Niin, että tänään siis Arja ja Antero räägivät üldse, kuidas sealt saadetakse tervitused Venetsia biennaalilt. Kuidas üldse soomepoolne Venetsia biennaalil osalemise idee sündis, siis see sama projekt ise huus ehk siis Peldik Venetsias ja kui, mis siis selle järgi toimunud on. Hyvä. Elikkä tämän vuoden biennaalin näyttelyn on teemana on The Laboratory of the Future ja Venetsian Biennaalissa on aina tällainen pääkuraattori, joka kuratoi ne päänäyttelyt. Niitä on kahdessa isossa hallissa, Jardinin alueella ja sitten tämmöinen Arsenaalen halli, jonka lisäksi sitten on useita kymmeniä, yli 60 maapaviljonkia, jotka sitten aika itsenäisesti päättää sen oman teemansa, mutta toki yritetään aina reagoida vähän siihen yleisteemaan, mutta ajallisesti ne ei aina ihan onnistu, eli meilläkin kävi sillä tavalla hauskasti, meidän työ oli valittu ennen kuin tätä pääkuraattorin teemaa oli julkistettu, mutta meidän mielestä aika hyvin onnistui, että meidän työ sopii hyvin tähän The Laboratory of the Future -teemaan kyllä. Niin, että Venetsia Biennaalil on yksi pääkuraattor, aga Suome enda Biennaalil osalemise idee oli syntinud juba küll varem kui kuraattor selle üle otsustas, aga selle aasta teema on siis tuleviku labor, nii et Soome enda Peldiku projekt sobis selle teemaga väga hästi ja Biennaalil endal on kaks suurt peapaviljoni, aga riikide paviljon on ka 60. Tähän voi ehkä sen verran lisätä vielä, että Venetsian arkkitehtuuri Biennaalin totta kai pääyleisö on arkkitehdit, mutta se on myös suunnattu samanaikaisesti suurelle yleisölle, eli ne alueet on auki ja siellä käy esimerkiksi paljon niin kuin italialaisia just kouluryhmiä ja näin edespäin, että siinä on kaksi tällaista kohdeyleisöä. Niin, että tegelikult Venetsia Biennaal on juuri arhitektuuribiennaal, mis on mõeldud küll eeskätt arhitektidele, aga samas ka kogu suurelle publikule. Ja sen verran vielä tässä tosiaan tämä Biennaalin pääkuraattori tänä vuonna oli Leslie Lokko, joka on tämmöinen gaanalais-skotlantilainen arkkitehti. Ja hyvin vahvasti päänäyttelyissä oli teemana Afrikka ja afrikkalaiset arkkitehdit ja heidän niin kuin esiin marssi. Ja sen lisäksi toki sitten monet heidän töistä käsitteli ympäristöteemoja ja maapaviljongeista, nyt jos ei mennä niihin niin syvällisesti, mutta hyvin, hyvin monessa maapaviljongissa, jotka tosiaan itsenäisesti päättää teemansa, käsiteltiin ympäristöasioita ja erityisen monessa käsiteltiin vettä tavalla tai toisella. Eli vesi oli selvästi sellainen kantava teema, joka oli moni maa niin kuin itsenäisesti valinneet teemaksi ja me oltiin toki sitten tällä meidän työllä osa tätä dialogia. Niin, että kuna peakuraator Venetsia Biennaalil oli Ghana Shoti päritolu, siis oli kogu Biennaalil oli väga palju olid esindatud Aafrika riigid ja Aafrika arhitektid.
ja eri riikidegi paviljonides oli käsitletud just nimelt keskkonnateemat ja eriti vee kasutusteemat. No sitten mistä tämä meidän idea lähti lyhyesti, niin itse asiassa idea syntyi paikan päällä Venetsiassa vuotta aikaisemmin, eli nyt oikeastaan vuotta aikaisemmin. Mä olin siellä taidebiennaalissa, joka on sitten aina arkkitehtibiennaali ja taidebiennaali, siellä joka vuosi joku biennaali vuorottelee. Ja mulle selvisi siellä ollessa, että Venetsiassa jätevedet menee edelleenkin pääasiassa puhdistamattomana siihen kanaaliverkostoon. Ja tämä oli mulle sellainen järkytys, että syntyi spontaani niin kuin ajatus, että eihän täällä silloin pitäisi olla vesivessoja, jos tätä ei pystytä tämän paremmin hoitamaan, että täällähän pitäisi olla huusseja. Mm-hmm. Ja siis aasta tagasi, kui Arja oli Venetsias olnud kunstibiennaalil ja seal selgus, et Venetsia heitveed juhitaksegi kohaliku kanalisatsiooni kanalitesse, siis see oli Arja jaoks selline šokk, et ta mõtles, et ei tohiks üldse ju vetsu siit kasutadagi, kui see läheb otse meid ümbritsevasse veestikku, et vetsude asemel peaks hakkama kasutama kempsusid peldikuid. Tässä vasemmalla puolella on itse asiassa kuva sellaisesta viemäriaukosta, mistä ne paikallisesta talosta niin ne suoraan valuu sinne kanavaan. Ja siin pildil ongi siis näha, kuidas Venetsias siis seda solgiaukust, kust heit veed ja kõik käimla veed siis lähevad kohaliku kanalitesse. Ja sitten tässä toinen kuva näyttää äitini mökkihussin edustalla, josta on nyt tullut tällainen kuuluisa hussi lähettiläs Venetsiaan. Ja se kuva on siinä mielessä tärkeä, että me ymmärrettiin, että me suomalaisina arkkitehtänä meillä on hyvin luonteva tuoda tätä hussia viedä maailmalle, koska meillä se ei ole niin kuin, se on vielä osa meidän kulttuuria vahvasti, että vaikea on löytää suomalaista, joka ei olisi hussissa käynyt, että se on meille aika luonteva ratkaisu vielä, eikä me vierasteta sitä. Niin, että vasakpoolsel pildil on näha siis Arja ema siellä Soome peldiku kõrval ja kuna soomlased, enamus soomlasi siiski kõik teavad, mis on kemps, mis on peldik, siis miks mitte seda nii-öelda kompostiks kasutatavate jäätmetega peldikut kempsu, mitte hakata maailmas selle ideed levitama. Joo. No sitten kun me oltiin niin onnekkaita, että meidän työryhmä valittiin tähän seuraavaan arkkitehtibiennaaleen, niin me ruvettiin sitten miettimään, että täytyy vähän ruveta tutkimaan ja ymmärtämään, että minkä asian äärellä niin kuin ollaan. Ja täytyy myöntää, että tämä on meillekin ollut aikamoinen oppitie tämä vuosi, että me ei oikeastaan niin kuin tiedetty tästä asiasta hirveästi muuta kuin ideatasolla. Ja hyvin pian ymmärrettiin, että ollaan aika isojen asioiden äärellä, että sekä veden säästö, veden puhtaus, mutta myös tämä ravinteiden kierrätys, mikä ehkä oli se meille vierain asia. Mm-hmm. Niin, että Arve ja Antero työryhm, siis kun nad hakkasid selle ideega tegelema, siis olid päris suure sellise väljakutsees ja teades, kuidas pildik toimib, aga kuidas toitaineid ringlusesse jõuaksid, siis see oli nende jaoks selline suur teema. Mä oikeastaan sanoin, että me lähdettiin tekemään niin kuin näyttelyä kirjaimellisesti suomalaista paskahuussista, mutta me tajuttiin aika nopeasti tämän vuoden aikana, kun me tehtiin sitä sisältöä, että meidän pitää tulla sieltä kirjaimellisesti huussista ulos ja se teema on paljon suurempi ja se teema on just niin kuin yhteiskunnallinen. Ja nagu Andrela nüüd ütles, et tegelikult alguses mindi niimoodi lihtrahva keeles öelduna Soome sitamaja projektiga sinna, siis asja edasi arendades tuli välja, et see teema on tunduvalt laiem
ja tunduvalt ühiskondlikum. Ja hyvin pian sitten päätettiin siinä alkusyksystä, että meidän täytyy yrittää kommunikoida näitä vaikeita asioita suurelle yleisölle. Että jos ne oli meillekin vähän vieraita, niin todennäköisesti suurelle yleisölle myöskin. Ja päätettiin, että me yritetään tämän HUSin on tietyllä tavalla portti näihin aiheisiin, veden säästö ja ravinteiden kierrätys. Ja päätettiin, että näihin me niin kuin keskitytään tässä näyttelyssä. Ja toivotaan, että jokainen, joka sinne näyttelyyn tulee, niin saa jotain ymmärrystä että siitä asiasta, että meidän jätökset ei ole jätöksiä, vaan se on resurssi. Ja põhiideena kujuneski välja see, et peldik on see, mis näitab ära, kuidas säästa vett ja kuidas saada toitaineid ringlusesse. Ja kuten sanottiin, että oli meillekin tällainen oppimisprosessi ja tässä näkyy tämä Planetary Boundaries -kaavio, mikä oli meille kaikille aika järkytys, että tämä kuvio, missä näytetään biochemical flows, mikä käytännössä tarkoittaa, että fosforin ja typen kierto on jo todella hälyttävällä tasolla tutkijoiden mukaan globaalisti. Ja tämä verrattuna esimerkiksi ilmastonmuutokseen, mikä sitten täällä ei näyttäydy vielä punaisella, mutta josta puhutaan paljon, niin ymmärrettiin, että jos ollaan tämän suhteen hälyttävällä tasolla, eikä kukaan tiedä asiasta mitään, niin nyt on todella tärkeää niin kuin tuoda tätä asiaa. Siis missä mielessä hälyttävällä tasolla? Ne ei kierrä. Ei kierrä, että menee vesistöön ja tuotetaan lisää koko ajan kemiallisesti. Todettiin nyt selle sama skeemi puhul ka, että kuivõrd fosfori ja lämmastiku siis ringlus on katastroofiliselt vilets, et tegelikult fosfori ja lämmastiku ringlust eriti ei toimugi. Et see on nüüd suur teema, et selle üle arutleda ja kuidas seda asja parandada saaks. Ja siinä, missä niin kuin julkinen keskustelu ja suuri yleisö ja lehdistö esimerkiksi niin kuin keskittyy tällä hetkellä tosi paljon vaikka ilmastonmuutokseen, niin ne riskit saattaa olla ihan jossain muualla, missä ne ei ole lehtien otsikoissa ne oikeat riskit tällä hetkellä. Nii et kuigi ajakirjanduses räägitakse nüüd siis ilmastiku muutusest, siis tegelikus võib olla siiski milleski muus. Noh, näiteks nagu Arja mainiski siin, et miks fosfor ja lämmastik ei ole ringlus enam liudnud piisavalt, et need lähevad otse vette. Joo, no sit vielä muutama sana tosta tästä meidän työryhmästä, eli tosiaankin Arjasen idean siellä Venetsiassa sai ja oikeastaan sä ryhdytkin sitten niinku saman tien toimeen. Sä voisit oikeastaan kertoa siitä. Sitten se oli tosiaankin vuosi sitten Venetsian taidebiennaalissa. Joo, siellä se idea syntyi ja sitten tässä oli sattuman kauppa, että sitten selvisi, että tämä Open Call tämän vuoden arkkitehtibiennaalin hakuun oli voimassa vielä 3 päivää. Mm-hmm. Joten tuli vähän kiire ja mä olin todella itse Venetsiassa menossa kyläilemään seuraavana päivänä vanhan opiskelukaverini Barbaran luo. Ja sitten soitin ensin ihan miehelleni, joka on myös täällä kuvassa tuolla ylävasemmalla, Eero Renel. Ja ajattelin, että nyt olisi tällainen idea, että meillä olisi 3 päivää aikaa tehdä tämä ensimmäisen vaiheen ehdotus. Ja että lähdetäänkö tekemään. Ja Eero innostui heti. Ja sitten illalla menin Barbaran luo kylään ja kysyin, että no, että nyt, tai siitä oli 2 päivää siihen, että se oli sinä iltana sitten se deadline. Ja Barbara kuuli tästä ideasta ja innostui heti, ei ollut koskaan kuullutkaan HUSista, italialainen. Ja sitten meillä se ilta meni sitä hakemusta tehdessä ja ihmeen kaupalla päästiin 2. vaiheeseen. Selvisi sitten siitä muutaman viikon päästä ja sitten mä soitin Anterolle heti, mutta nyt tarvitaan joku, joka osaa kommunikoida asioita, vaikeita asioita suurelle yleisölle, että ei ehkä arkkitehdin työkalut riitä tässä projektissa. Ja Antero innostui aika lailla heti kai ja sitten vielä lisää arkkitehtivahvistukseksi Emmi Keskisarjan ja Janne Teräsvirta.
pyydettiin mukaan. Et tämmöisellä kokoonpanolla sitten tehtiin se kakkosvaiheen ehdotus ja päästiin toteuttamaan näyttelyä. Aasta tagasi Arja oli siis jah Veneetsias saades teada sellest teemast, mis oli ja oli 3 päeva aega ainult, nii et ta võttis seal oma sõbrad, otsis üles seal samas Itaalia naine ja ka Soome arhitektid. Ja nii et neil oli kolm päeva oli aega, aga inimesed innustusid kohe, kuni ka resissöörina siis Ander oli sellest kohe innustunud, nii et nad pääsesid edasi teise etappi. Nende oma siis avaldustega. Joo, tosiaankin tämä oli siis viime kesänä voitettiin tämä Suomen paviljongin haku ja sen jälkeen ollaan vuosi nyt sitten tätä itse näyttelyä ja tätä näyttön elementtejä suunniteltu. Ja nyt oikeastaan ajateltiin näyttää teille tämä näyttely tämmöisenä niin kuin virtuaalisena kokemuksena. Pääsette toivottavasti käymään täällä niin hyvin kuin se voi vaan tehdä tässä näyttelyssä. Ja tämä on nyt oikeastaan ensimmäistä kertaa, kenellekään yleisölle näytetään Venetsian ulkopuolella, että koko näyttelyn sisältö, niin kävellään yhdessä tämä näyttely läpi ja katsotaan sen sisältöjä. Niin et aasta tagasi siis nende töörühm võitis siis selle Soome osalemise seal Venetsia Biennaalil ja nüüd me siis näeme Antalo ja Harja näitatuna seda sama kogu seda näitust, mis on nüüd aasta hiljem seal Venetsias olemas Soome paviljonis. Joo, ja näyttely on tosiaankin ensi marraskuuhun saakka auki siellä Venetsian Giardinissa, että siellä on valtavasti nähtävää, kannattaa ehdottomasti mennä käyntiin. Niin, että talvekuu ehkä novembri niin on siis koko se Venetsia Biennaali näitus siellä avattuna, niin että kes satub sinna, saa vaikka päris koha peal nähdä. Joo, Suomen paviljonkin tosiaankin on Alvar Aallon aikanaan väliaikaiseksi rakennukseksi suunnittelema, mutta sinne pysyväksi jäänyt hyvin pieni paviljonki verrattuna muiden maiden paviljonkeihin. Minä vuonna? En muista vuotta. Muistatko Arja? 52. 52. 52 tai 54 nyt. Joo. Niin et Soome paviljon on omal ajal Alvar Aalto projekteerittuna sinna ajutisena, mis on siis ajutise asjana sinna ka jäänud. Ja nyt on suojeltu, eli hyvin hankala näyttelyrakennus, kun ei saa mihinkään koskea. Ai jaa, siis muinaismuistokohteena. Rakennus suojeltu, ja, joo. Niin, et tegelikult, ja nüüdseks on see sama Alvar Aalto Soome paviljon seal kaitsealune rajatis, hoone. Ja tältä näyttää sisäänkäynti paviljonkiin. Ovet on ihan kirjaimellisesti auki. Ja ensimmäinen elementti, mikä me suunniteltiin siihen, on tuossa ovien vasemmalla puolella näette tämmöisen niin kuin pienen aukon, mikä on rajattu aidoilla. Se on tämmöinen elementti. Me haluttiin, että näyttelyvieraat hieman joutuu miettimään ja hätkähtämään ja ehkä niin kuin sitä ei täysin avata, mikä se on, mutta se on tämmöinen niin kuin arkeologinen kaivaus. Koska tämä näyttely on siis tosiaankin niin kuin näkökulma tulevaisuuteen, niin me tiisataan sitä tämmöisellä pienellä arkeologisella kaivauksella ja sieltä löytyy tuommoinen niin kuin vesivessa sieltä maasta semmoisella pienellä sudilla ja lapioilla kaivettuna. Niin, että Suomen peltikku paviljoni ees, siis sealt sissekäikusta osakul pool on selline auk tehtud, mis on piirtega piiratud just kui arheoloogiline väljakaeve, milles on siis näha vetsupotti jäänused koos vetsuharjaga ja mis sinna juurde kuuluvad. Tämähän löytyi sieltä, Antero. Kyllä. Näyttelyä rakentaessa. Kyllä. Et se just kui näituse siis kokkupanemisel oleks nagu just kui ka kaivetöödel seal välja tunnud. Ja me haluttiin suunnitella tämä näyttely niin kuin sellaisesta taas suurelle yleisölle ja totta kai myös arkkitehdeille niin kuin kiinnostava lähestyjä ja siinä olisi tavallaan ehkä jotain, niin kuin, koska aihe on vakava ja aika
vaikea omaksua. Me haluttiin suunnitella se sillä tavalla, että siellä olisi jotain hätkähdyttävää, ehkä jopa jotain hauskaakin ja samalla sitten myös asiapitosta. Niin, että Suomen työgruppi mõte olikin selles, että kuna se on kyllä arhitektille, aga ka suurelle publikumille mõeldud, et siis seal selles kogu see idee oleks, et see oleks veidikene jahmatava panev, aga ka mõtlema panev ja tõsine teema tegelikult kogu inimkonna jaoks. Joo, sitten kun ovista menee sisään, niin näyttely näyttää täältä, elikkä siinä on tommonen kiilamainen rakennelma, joka tässä vaiheessa ei vielä avaudu yleisölle, että mikä se on, mutta se jakaa tämän tilan niin kuin kahtia. Ja sitten siinä oikealla puolella meillä on tämmöisiä puisia CLT-levyjä, missä on sitten tämä näyttelyn teema ja aihe kerrottu sekä englanniksi että italiaksi myös, koska Venetsiassa ollaan. Niin, että paljon sisse minnes, siellä keskellä on siis sellainen kiiljas rajatis, millest ei pruugi alguses kohe aru saada, mida ta symboliseerib. Ühel pool, siis paremmal pool sellest on siis näha sellised alguses sellised selgitavad puised laserprinteriga trükitud puuplaadid, siis ka üksit itaalia keeles. Joo, ja näyttelyn nimi on tosiaankin Huusi, Imagining the Future History of Sanitation. Siksi, koska me puhutaan just niinku tulevaisuuden näkökulmasta me tässä näyttelyssä aika paljon. Me halutaan, että tätä asiaa, joka on vähän vaikea, jos sitä katsotaan vuoden 2023 näkökulmasta, me ajatellaan, että mitä jos katsottaisikin sitä 20 vuotta tulevaisuudesta, eli vuodesta 2043, ja sieltä käsin katsottaisiin, että kuinka tilanne ei ehkä ollut sekä niin kuin sanitaation, ravinteiden kierrätyksen ja vesiongelmien suhteessa niin kuin kunnossa, ja miten se on korjaantunut nyt sit niin kuin tulevaisuudesta. Eli tämä on tämmöinen tulevaisuudesta katse taaksepäin. Niin, että ideena on ollut se, että Suomen paviljonissa siis idea on sellainen, että just kui käsitletäks kogu seda teemat, seda pildiku teemat 20 aastat hiljem, aastast näiteks 2043, kuidas siis vaadataks, et kuidas aastal 2023 ei ole maailmas asjad kempsu teemaga veel olnud ja toitainete ringlusega ei ole olnud veel päris korras. Eli aikamatkalla ollaan. Niin, et se on jah ajarennak. Ja yksi näyttelyn isoimmista kokonaisuuksista on sit löytyy tästä, kun sit jatkaa eteenpäin, niin takaseinällä on tämmöinen 5 monitorin filmi, joka on tämmöinen niin sanottu mokumenttari, eli tämmöinen dokumentti vuodelta 2043, joka käsittelee sanitaatiota siitä näkökulmasta. Ja nyt voitaisiin sitten seuraavaksi katsoa, jos se on englanniksi, niin näytetään teille tämä koko filmi. Niin, että takaseinällä on 5 monitori, siis 5 kuvarit, kust siis näidatakse filmi, mis oleks niinku tehtud aastal 2043. Ja nüüd tuleb see film siis, mida nendest kuvarites seal näha on. See on muutama minuutin. See on siis ingliskeelne. On 4 minuutti pitkä. There was a time in history when the dry toilet was still largely unknown. But now, in 2043, the dry toilet is the most common used sanitation technology around the globe. How did we get here? The journey was not easy. To answer that question, we must go back in time, all the way to the year 2023. It was the time of the water crisis around the globe, amplified by human-induced climate change. Major parts of China faced extreme temperatures. Dry conditions in Africa put millions at risk of starvation, and the American West experienced persistent lack of rainfall. In Europe, the summer drought was the worst the continent had seen in 500 years. Unfortunately, this was not a wake-up call for Europe. Instead of proposing policies that save water, it took 3 years for the EU politicians to recognize the problem of
systematic water overconsumption. In 2024, most of the sanitation systems used in Europe were water-based. At the same time, the world was facing a fertilizer crisis. The overuse of fertilizers damaged biodiversity and destroyed water quality. We needed to do something. As it turned out, the solution for all those problems was found in one of the most northern corners of Europe, Finland. The Finns had used the dry toilet for centuries as an alternative to the water-based system. The Finnish dry toilet, called the husi, had remained the most common toilet used in summer cottages. The composting toilet is the perfect way to turn human waste to fertilizer. The Finns had even developed this technology further to produce ready compost without the smell of poo. It was lucky they had not lost the tradition and were able to provide the solution to the crisis. Finally, in 2027, the EU declared death to the flushing toilet. The shitstorm started. The lobbyists of the water-based sanitation system began their campaign immediately, targeting the public and government officials. You must remember that all big paradigm shifts cause resistance. There's money in the equation, you see. Surprisingly, the change from water-based sanitation technologies to composting technologies took less than a decade. By 2035, more than 47% of newly built apartment buildings in Europe had a modern dry toilet. Now, the global trend is evident. The dry toilet is the new standard. It's not politicians that change the system. It's the people. If I could recall a key event, it would have been at the Finnish exhibition at the Venice Biennale of Architecture 2023. For it was there that the dry toilet was introduced to the world. And it was that same audience at that same exhibition who were amongst the first to adopt the ideology. And if I could, I'd go back and thank each and every one of them. Thanks. Thank you. Thank you. Thank you. Joo, tosiaankin tuossa filmissä vähän yritettiin 4 minuutissa kertoa suurelle yleisölle arkkitehdille, että vaikea aihe, samalla vähän herätellä, samalla vähän viihdyttää ja hauskuttaa ja sitten lopuksi vielä ehkä aktivoida heitä siinä lopussa tekemällä tämä loppu, missä heitä kiitettiin heidän tulevaisuuden teoista, mitä he ei ole vielä tehnyt. Niin, että selle Soome paviljoni 4-minuuttilise reklaamfilmiga siis yritetti nii-öelda äratada arhitektide ja suure publikumi huvi ja samas ka etteruttavalt just kui tulevikust tänada selle eest, mis on alanud 2023. aastal alates Soome paviljonist. Et maailm on suudetud päästä 2043. aastaks. Hyvä. Ja tämä filmi kyllä sai, on tähän mennessä jo huikeita vastaanottoa ja ihmisiä siellä naurattaa ja välillä taputetaan. Ja selvästi on toiminut semmoisena herättäjänä ja motivoijana siihen näyttelyn niin kuin ymmärtämiseen ja aiheen sisälle pääsyyn. Niin, että Suomen paviljon ja näytös on seni yhiskonnassa herättänyt suurta tähelepanoa ja on tekittänyt niin lõpu nalja kuin ka arusaamist. Ja on saatut suurt ja tänulikku tagasisidet. Ja
sitten kun sen filmin on katsonut, niin tekee mieli lähteä kiertämään vähän, että mitäs muuta täältä löytyy. Ja sitten tosiaan tässä keskellä näkyy tämä rakennelma, joka ei välttämättä vieläkään avaudu. Ja jos sitä lähtee kiertämään, niin sieltä toiselta puolelta löytyykin sisäänkäynti ja paljastuu, että siellä on huussi. Niin, että kui sinna Soome paviljonisi sisse tulla, alguses on see kiljas ehitis ja kui seda hakata ümber selle kõndima, siis lõpuks siis saab selgusele, mida ta endas peidab, nii et teisel poolelt tulebki nähtavale Soome peldik. Ja tunnistettiin, että tämä huussi, joka meille suomalaisille on hyvin tuttu, on pääasiassa hyvin vieras. Jopa muualla Euroopassa, kuten tuli selväksi meidän työryhmänkin jäsenen kautta. Ja toki ulkomaiset vieraat, jotka on meidän mökillä käynyt vuosikymmeniä aikana, se on aina hyvin yllättävää heille, että täällä ei olekaan vesivessaa, vaan pelkästään huussi. Joten tiedettiin, että on hyvin vieras ja ehkä vastenmielinen ajatus monelle ensin ajatella, että tällainen kuivakäymälä. Ja sen takia me haluttiin tehdä tästä niin hieno, käyttää arkkitehtuuria. Me puhuttiin, että houkuttelemaan muutokseen. Seduce, change oli tällainen termi, mitä käytettiin, jotta se auttaisi tämän asian hyväksymisessä. Ja Suomen työryhmälle selkus, että tegelikult Euroopas on Soome tüüpi kuivkäimla, ehk siis peale visatava kuivaine ka kasutatav ja kompostiv, osaliselt kompostiv käimla, kuivkäimla üsna tundmatu ja paljudele eurooplastel on see lausa, isegi Soomes käinul on üsna võõristav ja vastumeelne. Aga siis Soome töörühm oma näitusega üritas sellest Soome näituse peldikust teha niivõrd ilusa kui võimalik, et siis kehutada ja meelitada inimesi ideest huvituma ja sellega leppima, et selline asi on tegelikult üks hea, õige ja hea asi. Ja tämä huussi esittelee nyt tällaisen kompostoivan järjestelmän, Biolanin kompostikäymälä, ja tämä on auki sieltä takaosasta, eli tätä voi tutkia hyvin, ja siellä takaosassa on sellainen video siitä, että miten tämä tyhjennetään ja kompostoidaan, jatkokompostoidaan tämä. Että näytetään hyvin konkreettisesti, että minkälaista aineesta sieltä tulee, ja että ei ole pyykkipoikia eikä maskeja naamalla, eli ei haise, ja sitten erikseen se virtsa kanisterin tyhjentäminen. Kaikki näytetään. Ihan siis niin kuin aitona siinä. Video siitä tyhjennysprosessista, koska tämä ei ole käytössä siellä näyttelyn niin aikana. Tegelikult see seal otsasel pillil näha, seal näitusel on siis Biolani kompostiv kuivkäimla ja selle juures on siis ka kuvar seal, kus näidetakse videod, kuidas seda Biolani kompostivat kuivkäimlat siis kasutatakse, kuidas seda tühjendatakse, kuidas ei ole vaja mingil kombesel pesupulgaga mal nina kinni panna või maski kanda selle tühjendamisel, et need haisu täparused ei ole üldse märkimisväärsed. Ja sitten lisäksi me haluttiin, että kaikki tässä meidän näyttelyssä viestii tästä kierrättämisestä, eli tämä huussin komposti, niin kuin haluttiin näyttää, että ne ravinteet on tarkoitettu käyttöön, ja osana sitä näyttelyä meillä on tällaisia kasvilaatikoita, niin kuin demonstroimaan sitä yhteyttä siitä kierrosta, mikä meidän täytyisi saada korjattua, ja siitä, että ne ravinteet on tarkoitettu kiertoon, eikä hävitettäväksi vesistöön tai kemiallisesti puhdistettavaksi. Niin, kogu selle Soome peldiku, selle kogu näituse juures on ka samamoodi nagu pildil näha on taimekastid ja selle idee ja põhimõtte siis inimestele arusaadavaks tegemine, et
inimese väljaheidetes olevad toitained ei ole mõeldud hävitamiseks keemiliselt või lihtsalt neid veestikku või maapinda juhtides, vaid need toitained on mõeldud ringluseks. No sitten vielä sen verran tuosta HUSista ja kaikista näistä materiaalista. HUSi menee tämän näyttelyn jälkeen sellaisen paikallisen asukasyhdistyksen käyttöön Venetsian aivan viereiselle saarelle, jossa heillä on tällainen agroekologinen puisto. Mm-hmm. Eli se tulee sitten todelliseen käyttöön. Mm-hmm. Niin, että se nyt Venetsia Biennaalilla olev Suomen paviljoni peldik seal, Biolani kompostiv peldik, läheb tegelikult ka tegeliku kasutusse Biennaali järel ühele lähedasele saarele, kus neil on seal mingisugune agroökopark, kus see tuleb kasutusele. Joo, sen lisäksi sitten, että meillä oli tosiaankin nämä kaikki sisällöt, niin meillä oli tämän pääfilmin, tämän mokumentaarin lisäksi oli kaksi dokumenttia siellä, jotka käsitteli tätä aihetta vakavammin ja tästä vuoden 2023 näkökulmasta. Ja jos meillä on aikaa, niin me voitaisiin yrittää katsoa vielä toinen niistä dokumenteista, niin tässä. Niin, että selle nii-öelda reklaamfilmille lisäksi oli niillä vielä kaksi dokumentaali siellä, niin että praegu, kui siis nyt aika on, võiks yhden nendest siis ka veel ära vaadata. Katsotaan vielä yksi filmi, tämä on muistaakseni 6 minuuttia pitkä. Ja se on pitkä, on 6 minuuttia pitkä. Sanotaan mitä, siis tämä käsittelee, tunnistettiin, että tämä HUSi on sellainen loistava ratkaisu maaseudulle ja ehkä vähän niin kuin matalimpiin niin kuin omakotitaloalueillakin sitä voisi toteuttaa, mutta tunnistettiin, että maailman ongelmat on aika urbaaneja nykyään ja vielä enemmän tulevaisuudessa. Ja se oli yksi iso haaste meille, että ylipäänsä tämän vuoden aikana löytää, että missä mennään niin kuin tämän kaupunkimittakaavan muutoksen suhteen. Ja haluttiin viestiä tästä kaupunkimittakaavan mahdollisuuksista niin kuin omana kokonaisuutena ja siitä sitten tehtiin tämä filmi liittyen siihen. Ja toinen filmi, mitä me nyt ehkä ei tässä tänään käydä, kun sitä on täällä käsitelty, Raini hyvin käsitteli, oli ravinteiden kierrätyksestä tehtiin omansa, koska haluttiin viestiä selkeästi että minkä takia se on tärkeää. Mm-hmm. Niin, että ne kaksi lisadokumentti, mis olid seal neil näidata, siis se yksi, mitä me praegu vaatame 6 minuutille, on sellest, kuidas linnastumisega seotud maailmaprobleemid, siis kuidas neid käsitleda peldiku seisukohalt. Ja teine film oli siis puhtalt toitainete ringluse kohta. Katsotaan tämä kaupunki, Urban Challenge. Most of the global population today lives in urban areas and relies on water-based sanitation systems. However, many urban areas also face a water crisis. At this rate of consumption, fresh water resources in many areas will soon dry out. Clean drinking water and food production is a priority. We need to question how long we can afford to use water to flush toilets. As much as 30% of fresh water in urban areas is used to flush down human waste. The nutrients in our waste are a valuable resource. Industrial production of nitrogen fertilizer and the mining of phosphorus are extremely energy intense and destructive. The affordability of chemical fertilizers is also a problem in many countries around the world. It is time we started to save water and recycle our own waste for food production. In Finland, the city of Helsinki has started to build new urban dry toilets to serve popular outdoor recreational areas. In Tampere, Finland, sustainable urban scale sanitation infrastructure is already being piloted. We have two types of dry toilets here and one water saving toilet, vacuum toilet. There is no flushing. And then we have here a container with a blending material that's peat, wood chips that you can put a little bit after. And the magic happens in the basement. This is the maintenance room for the dry toilet upstairs. In general, the idea is very simple. All the excreta, papers, and the blending material
is mixed in layers. It falls down here. With time, it will compost. And every now and then, when it gets full, we empty it here. Here is a vacuum toilet seat, which uses less than 1 liter of water with every flush. Flushing is simply pressing a button, just like in trains or aeroplanes. We have a container here, which collects the water when you wash your hands. And when this container is full, that water is emptied to that flushing system. So you can use the water twice. Sustainable sanitation technologies save water and enable the processing of waste into fertilizer. Achieving transformation of large-scale infrastructure requires public demand, political commitment, monetary investment, and creating business opportunities. It is similar to what we have already seen with electric cars and vegetarian meat substitutes becoming commonplace in the 2020s. What the regulators do is that they typically follow what the people want, right? All change starts from the fact that there's some kind of demand for change. But most typically, these kind of changes start from the general public, namely the consumers. So if we were able to really transform waste water into some kind of resource that companies really thrive to take advantage of and build it into new types of services or products, that would be the key, I think. So what each and every one of us can do is to demand the city planners to offer these novel technologies when they launch public tenders for doing renovation in their wastewater treatment facility. I would imagine the city planners really would love to have a more positive impact on the environment and the society. We should be offering them the technologies that allow them to make the right choices. Do you want to be part of the big change? Join the local or global organizations who are already working on this. Joo, tässä on oikeastaan niin kuin näyttelyn sisällöistä katsaus. Näyttely oikeastaan päättyy siihen, kun paviljongin takaovesta kävelee ulos, niin sinne tehtiin tämmöinen pieni puutarha, jossa voimme sitten myös istua ja rauhoittua ja sulatella näkemäänsä niin sanotusti. Ja siellä myös on tätä ajatuksia, että me ei saatu kompostia tietenkään viedä sinne, koska sellaista ei saa kuljettaa, mutta löydettiin tällainen EU:ssa hyväksytty sveitsiläinen virtsasta tehty lannoite, jota sitten käytetään täällä, ja siellä on kylttejä täällä kasvilaatikoissa, että nämä on lannoitettu ihmisvirtsasta tehdyllä lannoitteella nämä kasvatukset. Siellä paviljoni takaa siis on sellainen puhkekoht, kun ihmiset saavat istuta ja paviljonissa nähty yle mõtteid mõlgutada. Ja need taimekastid, mis seal kõrval on, et siis seal on kirjad juures, et need taimed nendes kastides on siis kasvatatud inimkusest tehtud väetistega. Sanon vielä yhden asian liittyen tähän näyttelyyn. Tämä kaupunkimittakaavan haaste, me ei haluttu puhua utopiasta missään vaiheessa, vaan haasteesta, oli sillä tavalla positiivinen löydös meillekin, että et kun me tutkittiin ja meillä oli paljon tutkijoita tässä meidän apuna, niin selvisi, että teknologiat näihin ratkaisuihin oikeasti on jo olemassa ja että tällaisia toimivia jo satojen asuntojen niin kuin kokonaisuuksia on rakennettu Ruotsiin, Saksaan, Hollantiin, Belgiaan. Ja ne perustuu näihin paineavusteisiin järjestelmiin, missä erotellaan vessavedet muista jätevesistä. Saadaan biokaasua ja sitten lannoiteraaka-ainetta. Et ne muutoksen esteet on oikeastaan tällä hetkellä jossain muualla kuin teknologiassa. Ja ne on, niin kuin, ne on just poliittisia virkamiespäätöksiä ja niin kuin tuossa filmissäkin todettiin Riku Ruotsalaisen toimesta, niin ne päät voi kääntää vaan suuri yleisö. Eli suuren yleisön mielipiteen kääntäminen on se seuraava vaihe.
Nii et tegelikult Soome töögrupp oma projekti edasi viies ja sellega tegeledes nad tõdesid, et tegelikult sellise linnastunud keskkonnades on juba kasutusel sellised samad süsteemid, kus saab siis hallivett ja siis käimlavett eraldada ja kasutada seda hiljem ära siis väetiste tootmisel, nii et neid on nii Rootsis, Belgias kui Saksamaal, et tegelikult on kogu teema edasi viimine ja otsustamine siis ikkagi nii-öelda võimude käes, aga võimusid saavad jälle mõjutada suur ühiskond ise, nii et ühiskonnas tehtav töö inimeste hoiakute muutmisel on oluline. No sitten viimeisenä tällaisena tietopakettina, joka on osa tätä näyttelyä, me julkaistiin tällainen kirja nimeltä Death to the Flushing Toilet. Ja tämä on sitten niille, jotka innostuu tästä aiheesta nähtyä nämä näyttelyn kaikki osa-alueet ja haluaa tutustua vielä syvemmin aiheeseen. Täällä käsitellään sanitaation historiaa, sitten näitä kaupunkimittakaavan ratkaisuja tarkemmin. Sitten täällä on UN Habitatin pitkäaikaisen työntekijän kirjoitus globaaleista haasteista muualla kuin Euroopassa. Ja sitten tämän Riku Ruotsalaisen kirjoitus muun muassa tästä, että mitä ne on ne haasteet, miten me saadaan muutosta aikaan, mitä on ne mekanismit, millä muutos niin kuin voi lähteä käyntiin. Eli meidän niin kuin tarkoitus kaiken kaikkiaan on, niin kuin tämän näyttelyn tarkoitus on kaiken kaikkiaan, täällä on aika opetuksellinen, että me halutaan niin kuin tuoda tätä asiaa esiin, kun tunnistetaan, että tämä on hyvin vieras suurelle yleisölle. Ja selle sama Soome biennaalinäituse ka yhdessä on tehtud ka siis trükitud raamat ingliskeelne, mis käsitlebki kogu hygieeni ajalugu ja seda, kuidas oleks võimalik nendele, on see raamat mõeldud, kes sellest teemast nüüd siis sügavamalt tahaksid huvituda ja et kuidas säästa vett. Mida saaks teha ja kuidas seda teemat edasi arendada. Ja monia tämä on kiinnostanut, koska tämä on nyt jo kahteen kertaan myyty loppuun siellä Biennaalen kirjakaupoissa. Niin, että inimestel huvi on ollut selle teema vastu ja siis selle raamat on siis kaksi korda juba lõpuni myytud senise Biennaali ajal. Ja me jätetään teille nyt tänne kaksi kappaletta selattavaksi ja jos kirja ja aihe muuten kiinnostaa, niin se on tilattavissa myös netistä tuolta Arvinuksen nettisivulta, niin mun mielestä varsin kohtuulliseen 25€ hintaa tuo kirja. Niin, että kaksi raamatut jättävät Arja ja Antero siia, aga seda on võimalik ka ilmavõrgu kaudu tellida 25€ tükk. Jos me luovutetaan tämä nyt. 25. Ole hyvä. Mä kuulsin varmasti. 25, joo. Ja ihan lopuksi tuossa, meillä on varmaan tuossa vielä pari sivua siitä, että no mitä tämä nyt sai aikaan, tämä koko ruljanssi niin sanotusti, niin huomiota. Me ollaan saatu huomiota valtavasti ja me ollaan saatu lehdistömainintoja, että siinä suhteessa tässä vaiheessa voidaan pitää jo tätä näyttelyä tätä prosessia menestyksenä. Me ollaan saatu kansainvälisiä lehdistömainintoja, ollaan oltu kansainvälisissä design-blogeissa ja ihan isoissa lehdissä CNN:stä New York Timesiin saakka. Niin, että Venezia Biennaali Suomen peldikutöörühm on rahul oma tulemusega, sest et tähelepanu ja populaarsust on võidetud päris hästi. Tämä on poikkeuksellisen paljon saanut kiinnostusta kuulema Suomen. Täiesti yllätyslikult yli paljon on Suomen näitus, peldikunäitus saanut Venezia Biennaalil tähelepanu. Kiitos. Kiitos. Kas on küsimusi veel? Et ka
Kas need videod on internetis üleval ja vabalt jagatavad? On. Niin, onko ne kyllä. Siis ilmaverkossa ihan vapaasti? Kyllä. Jatkaissa? Ne löytyy tuolta tämän organisaation, eli Suomen arkkitehtuuritiedotuskeskus ARK-infon YouTube-kanavalta. Niin sieltä löytyy nämä kaikki 3 videota. Aha. Ja niitä voi jakaa, niitä YouTube-linkkejä. ARK-info. Mm-hmm. Jäi meiltä pidetti, ja? ARK-info YouTube-kanalilla on olemassa net. Üks küsimus veel, et kas see prilllaud on tooteks vormunud ja keegi müüb seda? See roheline. Siis onko tämä HUSin, tämä vihreä PEF-alusta, siis ihan se virallisesti tuotettavissa ja onko se siis niin kun, siis kun tarjouksessa kaupoissa? Tätä on kysytty yllättävän paljon, joo. Onnistuimme kenties tässä Seducing Change-osiossa. Se ei vielä ole kaupallisesti ostettavissa, mutta kenties yritämme siitä sellaisen tehdä. Tämä on valmistettu Duraatista, mikä on tällainen suomalainen kierrätysmuovia hyödyntävä komposiittimateriaali. 30% kierrätysmuovia sisältää toi. Mutta vaatii ehkä pikkusen vielä tuotekehitystä, että se olisi kaupallisesti myytävissä, mutta kenties. Joo, mutta se oli siis teidän design. Me tehtiin se, se on niin kuin tätä varten tehty yksittäiskappale, mutta jos alkaa olla paljon kiinnostusta, niin kenties siitä täytyy. Tegelikult see, jah, mis seal videos näha on või seal pildil, see on siis Soome töörühma enda poolt disainitud siis taaskasutusplastist. Tehtud taaskasutusplastist tehtud siis pildiku potti alus ja ka kui palju huvi hakatakse tundma, siis hakatakse uurima ka, kuidas seda tootma hakata. Praegu teda veel siiski müügis ei ole. See oli ainult puhtalt selle sama näituse jaoks tehtud. Nii, mina küsiksin seda, et milline on olnud Soomes siis keskkonnaasutustega suhtumine ja reageerimine niisugustele uuendustele. Et mida mieltä on Soomes ja Suomen ympäristövirasto, mitä mieltä on tämän projektin suhteen? Mitä virallista kantaa me ei ole? Ei olla kuultu, että ei sillä tavalla tiedetä, mutta lehdistö on ollut. Ei paikallisen toimistoista, myös valtion toimistoista. Ei olla saatu mitään tietoa, mutta Suomen lehdistö on kyllä, ja radio ja televisio hyvin laajasti tätä uutisoinut. Ja, eikä ollenkaan vitsaillen, mitä ehkä pelättiin joskus, että tätä pidetään ehkä vähän semmoisena. Ei. Ja tietysti niin kuin näyttelyn yksi päärahoittajista on opetus- ja kulttuuriministeriö, joka on tietysti ollut hyvin kiinnostunut tästä asiasta. Se on sitten toinen kysymys, että onko tämä kulttuuriministeriön rahoitusta vai pitäisikö tämä rahoitus tulla itse asiassa niin kuin ulkoministeriöön, koska tämähän on myös niin kuin, voisi olla suuri vientituote Suomelle. Tegelikult jah, nagu Andru ütles, see võiks olla tegelikult kogu see teema ja see sama pildik, mis seal näha oli, võiks olla Soome jaoks importi teema, aga Soome haridus- ja kultuuriministeerium on teema vastu suurt huvi tundnud, et kas ei peaks olema hoopis välisministeeriumi teema, aga nii on. Ja Suomen ympäristökeskuksen tutkijoita on ollut kyllä mukana tässä ja heidän kirjoitus on myös siellä julkaisussa, että tavallaan kyllä kaikki kannattaa tätä aihetta. Nyt on vaan kysymys, että miten se saadaan niin kuin skaalattu. Ja, tegelikult Suomen keskkonnayhingu töötajat on selles raamatus ka samalti esitetud nii esindanud, et noh, tähtis on nüüd see, et kuidas seda teemat edasi arendada ja viia. Ehk siis püüan selle nüüd niimoodi teisipidi küsida või kokku võtta, et kas võib olla, et Soome ametnike poole peal on suhtumine, et te võite seal Veneetsias teha ja kõik on väga äge, sest et seda kiidetakse, aga kui ta lõpuks nagu otsaga tagasi kodumaale jõuab, et kas siis
on ka kõik samamoodi õnnelikud ja poolt ja lubavad ja kõike. No nii, siis miten Suomen valtion päättäjien taholta se voisi olla, että vaikka nyt siellä Venetsiassa kaikki teitä kehuvat ja ovat siis niin kuin hyvin kiinnostuneita asioista, mutta kun palaatte nyt takaisin Suomeen tai siis se loppuu se näyttely siinä, että mitenkä silloin Suomen päättäjien taholta tulisi olemaan se Suomessa? No suhtautuminen koko projektiin. Joo. Valtion tasolta ei niinkään ole tietoa, mutta meillähän tässä yhtenä kumppanina myös Helsingin kaupunki, joka on myös rakentanut näitä Helsinki-huusseja. Niin kovasti me tässä yritetään tämän prosessin aikana haastaa heitä myös alkaa miettimään näitä kaupunkimittakaavan ratkaisuja. Ja toivottavasti Tampereelle kuullaan myös nämä terveiset, että saataisiin Suomeenkin näitä pilottihankkeita, mistä sitten voi lähteä liikkeelle semmoinen isompi muutos. No riiklikult tasandilt jah, ei nad ei oska selle kohta niimoodi öelda, aga koostööd on ju olnud Helsinki linnaga ja nüüd ka Tampere poole pealt, nii et kohtade, paikkondade või linnade tasandil saaks seda asja edasi arendada. Eks siis, no ulgomaale võite tehta mida vaan, mutta kui just olete tagasi, sitten katsataan. Minun ma tead, et tehkonnad laiasilmas mida iganes, aga kui tagasi tulevad, siis mine tea, mis hakkab jälle siin toimuma Soomes või kus iganes, et Soome ehk ka Eesti ka samamoodi, et kuski mujal hullata ja möllata võib, aga siin, vaatame seda asja. No nii, Peepin ajatus oli see, et või olla, et siis Suomessa tai ikka Virossakin, että kylläpä te taiteilijat voitte muissa maissa ja biennaaleissa missä tahansa siellä huvitella ja tehdä mitä vaan, mutta kotimaassanne, että siellä pitäisi olla tarkkana. Kyllä. Me ollaan nyt syksyllä menossa tekemään tästä aiheenparista tuonne Lahden muotoiluinstituuttiin opiskelijoiden kanssa heille esittelemässä tätä ja tekemässä workshoppia tästä aiheesta, että miten mitä muotoiluopiskelijat voisivat suunnitella. Ja toivottavasti tuodaan myös tämä näyttely Suomeen tuonne Lahden Malvan museoon. Mutta se muutoshan on siis, se vie aikaa. Mutta toivottavasti tämä nyt on Suomessa edes tämän keskustelun aloitus, koska tällä hetkellä sitä keskustelua ei ole ollut. Ja me toivotaan, että ainakin me saadaan tällä projektilla se keskustelu alkaa. No niin, aga Andero praegu ütles, et arvatavasti nad loodavad, et selle sama näituse teemaga, et nad Soomes lõpuks, kui nad tagasi tulevad sellega, et saadaks praegu ei ole olnud mingisugust sellist arutelu tekkinud veel, aga kui Lahti disaini õpistus seda on näidatud ja siis ta läheb ka kuhugi. Mikä museo oli seal Lahdessa? Siellä on Lahdessa uusi designmuseo Lahden Malva. Malva. Toivottavasti näyttely saadaan sinne 2024 tai 2025. Niin, sama näitus läheb siis Lahti designimuuseumisse ka üles, aga enne veel siis näidatakse seda ka Lahti designiõpistu üliõpilastele. Nii et, aga loodetavasti siis see võtab aega lihtsalt, et see teema jõuaks ühiskonnas arutelu nii. Mul oli küsimus just selle haridusministeeriumi huvi kontekstis, et kas tuntakse huvi, et koolidesse hakata selliseid kemsulahendusi tegema või siis pigem just selle toitaine ringluse ehk siis nagu õppematerjali kontekstis? Siis hänellä oli kysymys nyt, että mitenkä Suomen kouluissa, että olisiko se, voisiko Suomen kouluissa olla se kiinnostus, että nämä huussit tulisi käyttöön koulujen yhteydessä tai sitten se siis ravinteiden kierto teema. Toi olisi tosi tärkeä asia ilman muuta, koska lapset oppii asiat parhaiten ja sitten ja tällaista on niin kuin yritettykin. Itse asiassa mun mies, joka suunnittelee paljon kouluja, muisti, että hän 10 vuotta sitten Tampereelle rakennettiin koulu, mihin tehtiin yksi tällainen kuivakäymälä. Vähän niin kuin tällä videolla nähtiin. Ja sitten me tämän projektin aikana selvitettiin, että mitä sille kuuluu, mutta valitettavasti tämä käymälä ei ollut koskaan oikein tullut käyttöön, kun se oli rakennettu väärin.
Mutta yritystä oli, että 10 vuotta sitten kouluun rakennettiin tällaista. Ja toisekseen, me ollaan kans niin nuori kaupunkikulttuuri, että vielä 80-luvulla on ollut kouluja, missä on ollut pihalla rivihuusseja. Että ei, että se ei ole niin kuin kauhean kaukaisessa menneisyydessä sekään. Ja paljon on meidän ikäisiä ihmisiä, jotka muistaa, että niin, jos on maalla käynyt koulua, niin se oli vielä ihan normaali ratkaisu. Että miksi ei nyt äkkiä voidaan palata? No, Arja kommentaar oli praegu see, et tema mees, kes tegeles ka koolide projekteerimisega, et Tamperes 10 aastat tagasi on ühte kooli tehtudki peldik, aga see jäigi kasutamata, sest ta oli valesti ehitatud. Aga samas jällegi 80. aastatel Soomes on niivõrd noor linnakultuur, et veel 80. aastatel on olnud Soomes koole, kus on õues olnud peldikute rida. Nii et teatud eas inimesed Soomes mäletavad veel seda, kes on just maapiirkondades koolis käinud, kuidas koolide õues olid peldikud. Rivissa, joo. Joo. No niin, nagu Roomas. Roomalainen, joo. Mutta nyt on tärkeää ehkä oppia se, että miksi tämä on tärkeää. Et meiltä ehkä puuttuu nyt se tieto, että tämä olikin hyvä järjestelmä. Nyt meidän täytyy oppia. Tänäpäivällä ollaanko unustatud ära see hea vana, et miks kuiv käimla üldse oluline on. See on siis vee säästmiseks. Nii, kas on veel küsimusi? Siis me oleme päris hästi jõudnud sinna maani, et kui meile reklaamiti raamatut, mis oli 25 eurot tükk, vist oli. Ilmavõrgus, jah. Nii. Ja meil on siis kingituseks vastu raamat, mis on samas hinnas müügil kauplustes, 1 kuu vana, aga tunduvalt paksem. Nii, ja teille on siis kiitokseksi lahjaksi siis tämmöset puolta paksummat kuukautta vanhat vironkieliset kirjaset. Ja ehk siis te peate õppima, te pitäisi oppinud vähän niin kuin eesti kieltä, et peaks eesti kieltä õppima. Ja ma arvan, et vist ei ole Soomes ka nii paksu siis vetsu või käimla teemalist raamatut veel soomlastel nii paksu ei ole olnudki. Toivottavasti mu mõelest ei ole Soomest nii iso kirja veel painetud. Nii, et kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Ja selle raamatu sees on allakirjutus, seda autorilta. On siis nimikkakirjutuks olla. Kiitos. Kiitos. Hienoa. Voititte paksuudessa. Terveisiä sen kirjoittajalta myös eilä. Kiitos paljon. Joo, hienoa. Kiitos. No niin. No niin, ja siis aitäh siis nendele teisele väliskülalistele, et no, aitäh. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Hienoa. Aga ma ei lase teid veel vajagust jalutama sellepärast, et mul on mõned tehniliselt teadaanded, selgitused. Esiteks see, et nüüd ülekandes tuleb paus. Põhimõtteliselt siin palju midagi enam kanda väga ei olegi. Kui see, et aha, et kui sõnaosest rääkida veel, et siis eelmisel aastal samal ajal meie konverentsil oli Marko Kekissev, kes on disainer ja tema ettekanne just oligi nende igasugu käimla, viitade, siltide, piltide ja muu sellise osas. Mis tõttu tasub see ennem üle vaadata seda videot. Kuid nüüd peaks olema veel kavas kuni lõunapausi nii stendi ettekannete tutvustus. Ja sealt te võisite lugeda, et seal on siis Biolaani ja Kekkilat, aga ei kumbagi. Selle eest on olemas Piret, ole hea, korra tõuse püsti.
Piretit juba tegite enne ka väljaspool ja tal, temal on mõned tooted toodud siis nüüd maale, vist oli see Saksamaalt või? Ja Saksamaalt. Ja teine asi, mida ma saan näidata, on see, et meil Eesti on ka jõudnud sellesse staadiumisse, kus me muretseme võimaliku agressiooni pärast. Ehk siis, kui peaks tulema äkki sõda või muu jama, et siis mis teha siis, kui ei ole elektrit ja ei ole võimalik kasutada neid süsteeme, mis vajavad elektripõhiselt vett ja vetsu ja veetoalette. Et siin on üks näide, mis on tehtud spetsiaalselt ühe Viljandi põhikooli jaoks. Juppineeri, segu nõu. Eks pärast poleme siis saame neid tutvustada. Ja lõunapausi ajal ka saab neid vaadata neid tooteid. Nii et siis selline valik on, et Piretilt on väljaspool mõned tooted vaadata. Mina saan näidata seda, mis ma siis selle kooli heaks, selle varje paiga jaoks on tehtud. Mõned näidised istumisaluseid on kaasa võetud. Ja ongi nii, et meie päevakava kuni 13.50 peaks olema nüüd lõuna, aga kuna me oleme nüüd siin viis minutit olen veel aja sees, siis ongi 13.45 sätime ennast tagasi ja olge head, siin on üks selline plaat, mille peal on teibi ribad. Pange endale sellised nimi rinda, sellepärast, et eestlased häbelikud. Me ei jaksa vahepeal küsida inimesega, et kuule, mis su nimi täpselt on või et seesuguste siltidega me teeme enda elu natuke lihtsamaks, tutvustame üksteist ja need, kes on nüüd tulnud siia nii, et nad ei ole elektrooniselt kirja pannud, siis selle jaoks on need mustrikoodid, seina pealt saab võtta kas siis kirjapaneku keskkonna lahti ja toksida oma nimi sisse. Ja teine, mis läks 10.30 lahti sõnausevõistlus, selle mustarkood on siis teisega lahti võetav, et saab juba hakata oma ettepanekut üles andma sellele sõnause siis võistlusele. Nüüd, sul Priit on ka midagi öelda? Nii, ma teame, et me oleme ajast natukene ees, aga sellest on ainult rõõmu, sellepärast, et meie tublid ülekande meistrid on välja valinud juba eelmise aasta ettekande Marko Kekisevilt, kes on siis piktogrammide meister. Kas te teate, mis on piktogramm? See sõnause lugu, siis on selline asi, kus on tunnused. Ja tema tegi hästi huvitavaid sellise ettekande ja see paneks kindlasti inimese mõtted liikuma natukene kastist välja. Ja siis on meil õues ka selline välinäitus. Siin on ka Peep välja pannud meile siin mõned näitusasjad. Nii et meil saab päris põnev olema. Samas meie söögionu on meil ka valmis pannud, meil juba söögid. Ja teistel jääb ainult üle kodus minna reklaamipausile ja vaadata piktogrammides siis väikest ülekannet ja ettekannet ja siis Ketter seda teeb. Ja kes seda ei tea veel, et Priit on selle maja ja kogu selle kompleksi üles ehitaja. Et au ja kiitus talle. No, tänan. Tänan ja kindlasti saate nautida ja ringi vaadata. Ja meil on veel palju tegemata. Aga aitäh ja ilusat pausi teile.